3. Kadonnut toivelista. Timmi oli kirjoittanut toivelistansa joulupukille, mutta aamulla kun hän halusi laittaa sen takan päälle, hän huomasi kadottaneensa sen. Panikissa hän juoksi ympäri taloa etsien listaa, mutta sitä ei löytynyt mistään. Etsinnöissään hän päätyi metsään ja törmäsi siellä porukkaan metsäneläimiä. Metsän eläimet auttoivat Timmiä muistamaan, mitä hänen listassaan luki. Eläinten ansiosta hän muisti, mikä hänen todellinen toiveensa oli, mutta se ei ollut mitään materialistista. Eläimet opettivat Timmille, että parhaat toiveet ovat sellaisia, jotka auttavat muita. Täten hän lähti jälleen matkaansa löytämään erityisen joululahjan perheelleen. Hänen ei kuitenkaan tarvinnut etsiä kauan, sillä hän jo tiesi, mikä olisi paras lahja, yhteinen ajanvietto.